No terve. Ruohoajoon pitäisi ruveta ja aika kiireellä. Kahtokehan nimittäin tätä. Onko pikkusen alkaa voikukka siementämään jo, vaikka olisi jo muutama päivä sitten. Mutta kun ei ole kerennyt, niin yritetään nyt. Olette siis kyselleet tuon Uudenmaan mansikkamaan perustamisvaiheessa, että millä meinaat nuo käytävät ajaa, että aika kappeen näköiset ja näin. Tällaisellähän ne käytävät ajellaan. Eihän niitä oikein millä muulla on järkevää ajaakaan. Eli tää on rivivälileikkuri, ihan nimenomaan tämmöiseen mansikkamaalle tehty. Ja rapimerkkinen. Meillä on ollut ehkä semmosen, mitähän tää nyt, 5-6 vuotta käytettynä löydettiin. Ja äsken tein vähän remonttia tähän. Laitoin uudet nämä kumeet tähän sivuille. Nämä on muuten tehty 500 valametin renkaasta. Siinä on tämmönen kangaskudos vaan vanhassa renkaassa välissä. Ei ollut metallikudosta. Niin mä ajattelin, että tässä on vahvaa kummea, että leikataan siitä palat ja laitetaan tähän. Niin on pikkusen vahvempaa kuin nämä alkuperäiset. Tai nämä nyt alkuperäiset on, mutta mitä tässä nyt on tämmöistä ohutta lerpukkaa. Pikkusen vielä laitoin. Mä laitan noin päin, mutta sitten ne terät melkein ottaa kiinni, niin sopiva kaarevuus on vähän ulospäin noissa, niin ihan hyvät systeemit. Hydrauliikalla toimii, eli kajuutasta laitetaan vaan tuolta hydrauliikka pyörimään tänne, niin sitten täällä lähtee terät pyörimään. Täällä on tämmöiset niittokoneen terälaput, olikohan ihan pomolaput, pomolautas niittokoneen laput nämä. Ja no, nuo olisi voinut kyllä lyhentää, mutta olkoot nyt siellä. Tässä on siis keinut, moneen suuntaan keinuu, nää keinuu näin, tää keinuu näin. Sitten mitä tähän itse rakenneltiin, niin rakenneltiin väliin tämä keinu. Eli nyt saa laskea kuormaajalla tuon noiden pyörien varraan maahan. Ja kuormaajan paino ei tule rasittamaan tuota konetta, vaan se keinuu. Eli kelluu tuossa vähän maastonmuotojen mukaan. Tuo viritys tehtiin tähän itse. Tämä on hyvä. Ja voin sanoa, että nyt jos katsotte vaikka tätäkin muota, niin aika synkkä homma on lähteä ruohonleikkurilla tommoseen. Näitähän pitäisi ajella joka viikko, mutta tällä kun vettää, niin saa antaa niiden kasvaa vähän pidemmäksi. Tosi jos on semmonen ihan oikeasti nyt hoidettu mansikkamaa, niin emme nyt tämmöiseksi päästä niitä kasvamaan. Mutta tästä oli tarkoitus reppiä nämä muovit nyt tänä keväänä pois ja laittaa uusintaan. Mutta nyt täytyy kyllä ihan oikeasti myöntää, että en kerkee semmoiseen hommaan. Joten tää nyt saa vielä olla tämän kesän ja ehkä täältä nyt sitten joku mansikkakin vielä tulee. On täällä kukkia kuitenkin. Niin. Ajellaan nyt nämä käytävät tästä. Minä tästä aikaisemmin jo ajoin, mutta kun nuo kumeet on rikki tuosta sisäpuolta, niin se hirveästi mättii tuota heinää tänne penkin päälle. Sinällään nyt tällä maalla sillä ei ole niin väliä, mutta ajattelin, että korjaillaan nuutusta. Ei muuta kuin askareisiin. Eli tosiaan ei päästetä tämmöiseksi sitten, kun on tommonen ihan aktiivinen, hyvin tuottava mansikkamaa, niin kuin esimerkiksi tuolla nytten tuo meidän Uusimaa. Mutta kuitenkin silleen, että ei nyt tarvi ihan niin usein olla hinkkaamassa mitä perusruohonleikkureilla ja näin, niin tää kone on erittäin hyvä siihen. Tässä on jonkunlaiset raudat ollut vähän ohjaamassa tuommoista pidempää heinää ja näin päin pois. Joo, ja kyllähän se näiden pölyttäjien takiakin, niin me nyt tuo voikukaan on vähän tässä antanut kasvaa. Niin kuin varmaan jollain videolla taustalla näkyy, niin tässä on aika vahva keltainen kasvusto. Ja koska nämä itselläkin on näitä mehiläisiä ja ne on semmoinen aika tärkeä osa tätä meikäläisen elinkeinoa, niin en lähde sitä mesipottia siitä heti tuhoamaan, kun ei ole kuitenkaan semmoisesta enää kovinkaan tuottavasta mansikkamasta kyse. Mutta lähdetään katsomaan, miten tämä härpäke toimii. Kone käyntiin.
Tässä on nyt vähän semmonen pikkusen niinku patenttivirityksiä joutunut tekemään tämän takia. Eli tuonne keulallehan tullut hydrauliikka, sen saa kytkettyyn tuon leikkurin tähän. Ja sitten täältä joystickista sitä vaan ohjataan. Tuosta kun painetaan tuota nappia ja käännetään sivulle, näin, niin siellä lähtee terät pyörimään. Terät pyörii nyt. Mutta tätähän ei kukaan jaksa koko aikaa pitää tässä käsipelissä näin, koska tää pallautuu. Tätä ei saa lukittuun tänne, eikä tätä nappikassaa lukittu pohja niin kuin mitenkään tehdasvalmisteisesti. Niin siihen on tehty nyt tämmönen, minulla on ollut vaan tämmönen patentti, eli vähän kun me tarviin 2 kättä tuohon. Eli näin. Olen vaan vetänyt ihan nippu sitten tohon noin nikkäästi. Se pitää tuon napin pohjassa. Tuolla on sopiva tommonen lovi, niin se siihen tarttuu eikä valu itsestään alas. Ja toinen patentti on sitten näin, että saadaan se tuonne pyörimään, niin mulla on tässä ollut vaan tämmönen mini kuormaliina, sidontaliina pikkunen niin pikalukolla, niin sen sopi siihen. Tää kuitenkin toimii tää lasku tässä ja nosto rauhallisesti nyt samaan aikaan, niin se on siellä. Nyt on tämmönen aika pitkä heinä tässä. Saa laskea tuon tuolleen kellumaan. Noin. Niin. Aika rauhallisesti on ajettava, jotta se kerkii jää leikata kunnolla. Kyllä se vähän tahtoo, että se luomu vaan noita, mutta kyllä siinä nyt jonkunlaista jälkeä tulee, niin kuin tuossa näkyy. Sitten jos jossain vaiheessa kun vähän kasvaa, niin ajaa toiseen kertaan, niin lähtee paremmin. Käy vähän kahtamassa minkälaista jälkeä se tekee. Elikkä heinän se silippuvaa, mutta tää jälki nyt ei oo ihan ehkä näyttäydy ihan edukseen tässä, eli kyllä tää aika paljon paremmin toimii kuin vähän lyhyempää ruohoa ajaa, ja sit kun on oikeesti ihan semmonen nätti nurmi, tää on tommonen paksu tumppu voikukka, niin aika tiukkoa ajo. Jees. Siitä on yksi käytävä nyt taas vejetty. Tällähän saisi hyvän, tietysti jos ajaisi vielä toiseen kertaan vastasuuntaan, niin se vielä vähän nostaisi noita ja näin, mutta ehkä kannattaa antaa vähän aikaa olla ja pikkusen siitä nousee noita, niin sit vaikka ajaa uudestaan sen, niin tulloo ihan hyvä. Mutta siis joo, vielä korostan sitä, että ei ole todellakaan nyt semmonen niinku mansikkamaa, että tästä ollaan jotain satoa odottamassa ja näin. Eli tää on menossa ihan vaan poistoon, mutta en tiedä, jos kerkee muovit repimään, niin hyvä juttu. Onhan nää ajettava kuitenkin nämä heinät, että saa nuo muovitkin revittyä, niin näin. Mutta joo, tarkoituksena oli nyt sitten esitellä tää rivivälileikkuri. Mutta tässä nyt varmaan ainakin näkee hyvin sen, että
aika tämmöiseen turreikkoonkin, niin pystyy jonkinlaista tulosta tekemään. Eli ei mikään todellakaan turha laite. Sitten jos on semmonen nätti nurmi kasvaa tossa ja ajaa sen säännöllisesti, niin tällä tulee aika hyvää jälki. Ja tuota saa pikkusen laskea vielä alemmas tuota terrääkin. Mulla on nyt ne kulkee vähän tässä muovin päällä, sen takia se on nyt aika ylhäällä. Et sit kun nätti nurmi niin laittaa enemmän tonne muovin reunaan vaan tuon ja laskee jopa aika lähelle maata, niin tulee siisti jälki. Mutta sen verran tästä historiasta, niin ei tää ihan pelkkää iloa ja riemua ollut alkuun tämän kanssa. Elikkä ongelmana oli ensinnäkin se, että tuo hydrauliikan kun katkas, niin piti todella rauhallisesti, koska täällähän nämä pysähtyi kuin seinään. Ja tuolla kuitenkin on pieni massa, joka pyörii, niin aikamoinen rasitus tuli. Tästä lähti, täällä on semmonen pooriakseli, tällä puolella on alkuperäinen vielä semmonen niinku upoutuspooreilla on tuonne akseli ja sitten tässä hydraulimoottorin niin kuin tuossa akselissa on poorit, eli se on sovitettu sinne. Sehän lähti hampaat silleeksi siitä, kun me en sitä tarpeeksi älynyt varroja, vaikka yrittikin varroa, niin ei se oikein aina niin hyvin onnistunut. Niin tänne tehtiin sitten tämmönen patentti, että siihen heitsattiin pultin kanta ja tähän laitettiin tämmönen iskuhylsy ja tää on ollut vuosikausia. On toiminut hyvin. Eli vähän on joutu virittelemään. Mie siihen alkuperäistä yritin etsiä semmoista akseli, että olisi saanut hitsattua semmoisen tumpin, koska ne oli lähtenyt niinku tuolta leikkurin puolelta, ei moottoriakselista ne hampaat. Mutta siihen ei oikein tuntunut semmoista löytyvän, niin sitten vaan piti, koska oli tarve, niin viritellä itse. Ja viriteltiin ihan toimiva. Toinen juttu, mitä tähän tehtiin nyt sitten muutama vuosi sitten, rakennettiin semmonen systeemi just. Elikkä tämän hydrauliikan takia, niin nyt se voit tuolta katkaista tuon ja nää jää vielä vapaasti pyörimään. Eli tässä on semmoset systeemit rakennettu. Siihen piti vähän ammattilaisilta ohjeita kysyä ja osia käydä hakemassa, mutta siitä tuli hyvä. Eli nyt sen voit niinku katkaista, ei tarvitse pelätä sitä, että se täpsähtää heti pysähyksiin, vaan nää jää vapaasti pyörimään. Niin semmonen. Ja sitten ehkä alkuun sylettävin homma oli semmonen, että nämä moottorit leikkas kiinni. Ja sitten me hommasin yhden uuden moottori ja sekin leikkasi kohta kiinni. Niin se ei jotenkin noita voidellut tarpeeksi. Se niinku siellä se mäntäakseli, mikä nyt onkaan, niin se vaan poltti siellä kiinni. Ja sen jälkeen kun me pistin tuonne hydraulikkaöljyyn ja sekkaan X1R pyörimään, niin se loppui se kiinni leikkaaminen. Eli siinä mulla tuli niinku sitä X1Rstä, jota toiset pitää uskoaineena ja käärmelieminä, niin ihan oikeesti niin tuskin oli sattumaa, että loppui siihen paikkaan se näiden moottoreiden leikkaaminen. Mutta näin. Minä jatkan tässä askareita. Pitää tämä maa saada nyt tästä ajettua ja ei nyt ihan massiivinen olisi tuo siemenpölinä kohta täällä käynnissä. Jees. Joo, eli tässä on ajonopeus on sellaista 3 kilometriä tunnissa pikkusen vaijaata ja tässä täytyy ajaa aika hitaasti, että tuonne kerkee leikata tuon niin paksua tuo kasvusto. Mut normaalisti sitten, jos on semmonen ihan normaalit rivivälit ja hyvä mansikkapelto, niin saa ajaa varmasti sen tuplat, että yli 5 kilometriä tunnissa hyvinkin. Ja jos on suorat penkit ja ei ole hyvin kiviä eikä tällaisia, mitä tarvii varroa, niin on kyllä joutuisaa hommaa. Ja täytyy nyt sanoa kyllä sen verran, että meilläkin siis aikoinaan silloin kun aloitettiin ja näitä ruohonleikkureilla työnnettiin näitä käytäviä, niin siihen kun kausityöntekijöitä palkkas niitä ajamaan niitä ruohoja, niin
melko kallista oli tuo ruohon kasvattaminen noissa käytävissä, mutta ensinnäkin bensaakin jo pallaa, mutta maksapa palkat tuosta, joka nyt ei varsinaisesti tuota ihan hirveästi tuo nurmi noissa käytävissä. Tietysti pellon kasvukunnon kannaltahan se on hyvä, mutta näin, niin tää laitteen jälkeen niin on kyllä ollut tosi hyvä. Tää nimittäin tässä hommassa traktori ei vie. Tää kulkee tosi pienellä tää traktori, että ei palaa polttoainettakaan. Ja sit nää voi aina ite yrittää jouluaikkoina ajella. Joo, tää homma alkaa olla rapin osalta taputeltu. Ajelen noita päisteitä vielä vähän tuosta Gelfriillä ja näin päin pois. On mutta aika merkittävä vaikutus tuolle, että on terävät terät tuossa rapissa. Tuossa kun pyyhkäsin vähän kiveä ja toinen puoli ei tähän oikein leikata tai enemmän vaan luomaan vasta kun kävin terottamassa ja itse asiassa vaihoinkin tuohon toiselle puolelle nuo terät, niin tullaan kyllä siistiin jälkeen. Mutta tämmönen kone tää on tosiaan, ja tää mansikkamaa nyt on tarkoitus tästä kyllä poistaa ollut jo vähän liiankin pitkään tässä, mutta tää meidän mansikanviljelykin on ollut sillä lailla vähän vaiheessa, jotta jatkuuko tää vai ei. Tää on oikeastaan ollut tauolla kokonaan, tää ei ollut kovinkaan aktiivista enää parina viime vuonna. Niin nää on jäänyt vähän tähän roikkumaan. Eikä sitä tiedä, jatkuuko tää nyt missä muodossa tulevaisuudessa, mutta on siellä ainakin yksi pikkupelto sitten, niin katsotaan mitä sillä saadaan aikaa. Joo. Tuo nyt pitää vielä, jos ajaa sit tosta penkkien päältä, sinnekin on rikkaa ottanut, niin tällä Gelfriillä vejellä siitä, niin sit saa ne siitä säpäteltyä ainakin ennen muovien repimistä ja tälleen. Mutta joo, tässäpä nyt tämän päivän aiheet. Kiitoksia teille taas katselusta. Pistäkää videolle peukkuun, jos tykkäsitte, ja laittakaa kanavaa seurantaa, kysymyksiä, ajatuksia kommenttikenttään. Palataan taas. Ei kun morjens.